Sulla on pakin paikka. Oli kikkanappi pohjas. Kessler, veivaa, hyvä syöttö! No! Herää! Lentääkö nykäsen maa? Kiitos. Oletko muista? Voin ottaa muista. Tykkää jaksosta ja tilaa Liiga Läpimurto YouTube-kanava ja saat aina ensimmäisten joukossa tiedon uudesta jaksosta. Miten ja kuinka paljon pelaajat kommunikoivat pelien aikana? Tässä jaksossa Emil Viro on mikitettynä TPS-Kalpa-ottelussa ja Juuso Pärssinen osallistuu kuudentena läpimurtopelaajana haastekisaan. Erinomaista keskiviikkoiltaa liigakiekon ystävät, tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Turusta. TPS vastaan Kalpa on tänään homman nimi. Toinen ottelu näiden joukkueiden välillä tällä kaudella. Ensimmäinen pelattiin lokakuun 27. päivä. Silloin Kalpa Kuopiosta parempi maali iloittelusta lukemin 5-3. Emil Viro varattiin lokakuussa järjestetyssä NHL:n varaustilaisuudessa Detroit Red Wingsiin. Detroitin organisaatio on ollut säännöllisesti yhteydessä TPS-puolustajaan myös varaustilaisuuden jälkeen. On niiden development-kehitysjätkien kanssa jutellut paljon ja mitä he on niin kuin mieltä ollut pelistä ja käynyt jotain klippejä läpi niiden kanssa. Ja tosi paljon on tullut positiivista palautetta, tykkäävät paljon, niin että he on tosi aktiivisia sen suhteen, ja joka on niin kuin munkin mielestä tosi kivaa, että kuulla, että ne niin kuin on kiinnostuneet niin kuin mun kehityksestä ja tosta urasta ja miten täällä päässä niin kuin menee. Ja sitten on myös esim. Luistelukoutsien kanssa ja fysiikkakoutsien kanssa jutellut, että miten pystyy kehittymään vielä enemmän ja kaiken näköistä. Niin ihan laidasta laidaa tullut paljon vinkkejä. Hyvä juttu. Virolla oli jälleen edessä iso näytön paikka, kun Kuopion Kalpa saapui vierailulle Turkuun. What a ping pong! Holy! Dave! What a stick! Ota pakin paikka! Ota pakin paikka! Haluu! Sun pitää tehdä yks uus. Tai siellä on siis sahat kontein, siis teippei. Hyvä! Varo, pap! Mata! Tuu nopee! Rökki lost the puck there. Last minute of fear. Poistele! Ensimmäiselle erätaulle siirryttiin Kalpan 1-0 johdossa. Viro pelasi kakkospakkiparissa Oliver Boomin kanssa ja kaksikko pääsi ensimmäisen kaksikyppisen aikana hyvin peliin mukaan. Toiseen erään luisteli sisuuntunut kotijoukkue. Tasoitusmaali nähtiin ainoastaan 35 sekunnin pelin jälkeen. Koskaan syöttö menee Juuso Mäenpää, 18 vuotta hänellä siis ikää, kun kestää.
Kova käy! Hyvä! Job boy! Hyvä! Hyvä! Hei! Watch out! Hei! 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 That's it. Tää on tommoinen. No ihan se nyt jaakota. Se kun sinne täytyy, se löytää ne välit ja siis niinku mailan ja jalan välit tai jotain jalkojen välit. Ja... joo, ei mene. Joo, joo, mutta se on veska nyt. Tuo vaikea nyt kumminkin. Sitten kun osaa sitä. Tarkka oli. You got it. You got it. That's yours. Hey, hey. Come on. Spinorama one time. Niin näyttää sit jalkojen väli. Tääkö? Oli, oli kikkanappi pohjassa. NR2. R1 bossi. TPS siirtyi ensimmäistä kertaa johtoon toisen erän lopussa erittäin näyttävällä ylivoimaosumalla. Väkä. Väkä. Ihan tarkka tuosta sisätolpan kautta. Niin. Juu, tässä. Last minute, hei. Eli puoli. Okei, okay, hei. Ykari. Watch out, watch out! Hei, hei, low, low, low! Chase! Sorry, the ball line. But... missed that. Kolmanteen erään lähdettiin TPS:n 2-1 johdossa. Ei, ei, ei! Kuvio pyörimään pitkänä Leskiselle. Leskinen tyhjät pois ja Leskinen tällä upeasti 2-2. Juuso, jos tuun tolleen, mene vaan siihen sinisen päälle. Miten mä voin mennä? Joo. Ei oo, se tulee lapa. Go, Dave! Ota se! Ruben! Other side! Oh. First walk forward. Come! Come! Take it! Katsojat olivat saaneet Turussa alkukauden aikana viihdettä koko rahan edestä, sillä TPS:n 7. ensimmäisessä kotiottelussa peräti 5. mentiin jatkoajalle tai rankkareille. Näin tapahtui myös ottelussa Kalpaa vastaan, kun varsinainen peliaika päättyi 2-2. Ottelun ratkaisu nähtiin heti jatkoajan alussa, kun Kalpan hyökkäjä Aleksi Klemetti karkasi läpiajoon ja viimeisteli 3-2 voittomaalin. TPS kärsi näin ollen jo kolmannen peräkkäisen kotitappionsa jatkoajalla. Oh, sama opi, ei mitään häntä.
Tämä on neljän lajin Red Bull läpimurtohaastekisa. Seuraavana vuorossa on TPS-hyökkääjä Juuso Pärssinen. Kasper Simontaival ja Topi Niemelä jakavat tällä hetkellä haastekisan kärkipaikan 22 pisteellä. Maalissa on neljä kohdetta. Pelaajan täytyy osua jokaiseen ja suoritus alkaa ensimmäisestä laukauksesta. Pisteet vähenevät aina 6 sekunnin välein ja kello pysähtyy, kun jokaiseen maalitauluun on osuttu. Neljä taulua pitäisi saada alas. Loistava alku Pärssiselle. 2 ensimmäistä laukausta ja enää 2 taulua jäljellä. Siellä myhäilevät myös Rafkin sekä Viro. Oi, oi, oi. Enää 1 osuma jäljellä. Se on oikea yläkulma. Sieltä tulee maalintekijänä laukauksia. Tolppa, yläkulma. Sitä ei tässä kilpailumuodossa lasketa, mutta hyvät pisteet on tällä hetkellä tulossa. Jälleen tolppaan. Nyt haetaan. Malttia, Juuso. Lätyllä yli. Ja siellä myös Viro sekä Rafkin antavat vinkkejä Pärssiselle. Ja siitä lähtee tiukka ranne. 4 taulu alhaalla ja 4 pistettä. Komea suoritus. Pujottelussa pelaajat saavat silmilleen näkökenttää supistavat lasit. Pujoteltavana on edestakaisin 6 kiekkoa ja jokaisesta virheestä kelloon lisätään 2 sekuntia. 10 sekunnin jälkeen pisteet alkavat pudota 2,5 sekunnin välein. Pujottelu, se on osoittautunut erittäin haastavaksi kilpailumuodoksi tässä Red Bull läpimurtohaastekisassa. Pärssinen lähtee lennokkaasti liikkeelle ja tulee puhtaasti ensimmäisen puolikkaan radasta sitten toiseen suuntaan. 1 virhe, mutta hienosti menevät kiekot ja näin. 1 tämän kauden parhaista pujottelusuorituksista. Pelaajalla on 3 yritystä laukua siniviivalta maaliviivalle asetetut 10 tölkkiä kumoon. Pistekaava on selkeä. Jokaisesta kaadetusta tölkistä saa 1 pisteen. Täyskaatoja ei vielä toistaiseksi ole nähty tässä tölkkikeilauksessa. 1. laukaus ja komeasti 7 tölkkiä kumoon. Vielä 2 laukausta jäljellä. Ai ai, läheltä liippaa. 5. laukaus ja jälleen menee läheltä. Pelaaja nostaa pakasta sattumanvaraisen pelivälineen. Pakasta saaduilla pelivälineillä tulee laukoa 4 eri aloituspisteeltä ja pisteen saa jokaisesta tehdystä maalista. Nostetut kortit määrittelevät laukaisujärjestyksen ja sen, millä välineellä lauataan. Sitten on arvonnan aika. Tossa oli hyvän näköinen. Mailamalla. Pesismaila. Pingispallo. Minimaila. Okei. Okay. Näin on työvälineet arvottu. 4 pisteellä Pärssinen nousisi haastekisan kärkeen. Ai ai. Niukasti menee ohi rikkinäisellä mailalla. Sitten pesismaila. Kiekko menee 0,5 metriä leveäksi. Sitten 3. yritykseen. Lämärillä lähdetään pingispallo. Ei ihan tällä kertaa maalille asti kanna. Minimaila ja kiekko. Aloituspisteeltä. Tyylikäs puttaus, mutta sekin menee ohi. Hyvä, hei. Kiitos. Oletko muista? Voin ottaa muista. Tyylikäs. Juuso Pärssinen kiilaa 19 pisteellään haastekisan kokonaistuloksissa 3. sijalle. Hyvä Juuso! Seuraavassa jaksossa vieraillaan Heleniuksen ja Jurmon kotona Jyväskylässä ja vastaillaan katsojakysymyksiin.